Mä olen ensinnäkin niin hyvin kiitollinen siitä, että mä oon löytänyt tämän paikan ja mä sain aikuiskasteen tässä juhannuksena, ja joka oli todellakin upea kokemus. Se ei ollut vaan joku sellainen, joku tämmöinen, että joku asia, joka vaan tehdään sen takia, että se kuuluu tehdä, vaan mä todella niin kuin koin siinä sellaisen pyhän hengen vaikutuksen ja voiman. Nythän on tietysti näitä kaikenlaisia uskovia niin kuin Suomessa ympäriinsä, ja mä oon kauan aikaa niin ollut Suomessa, media on leimannut musta sellaisen, mä oon ollut tietyllä tavalla ilkeästi leimattu ja hyljeksitty ja mua niin kuin henkisesti pahoinpidelty ja tällä tavalla. Ja sitten nyt monet uskovat ottanut mun yhteyttä, että mun äiti just sanoi vähän aikaa sitten, että kun se asia menee niin, että Jumala ottaa nimenomaan käyttöön ne ihmiset, jotka on muiden ihmisten edessä ollut sorrettu, ja muiden ihmisten edessä ei välttämättä ole yhtään mitään. Ja niin kuin me ei kaivata, me ei tarvita sitä. Se ei ole se tärkein asia, että me saadaan ihmisten kunniaa ja ollaan ihmisten edessä. Niin kuin, se itse asiassa on huolestuttavaa, jos me oltaisiin niin kuin maailma meitä kunnioittaisi ja me oltaisiin kauhean täällä näin arvostettuja ja ihmiset meitä kumartaisi, vaan niin kuin Raamatussakin sanotaan, että Jeesus sanoi, että kun häntä vainottiin ja Jeesuksen kaikkia seuraajia vainottiin, niin tapahtuu myös niin kuin myöhemminkin maailmassa, että Jeesuksen seuraajia tullaan pilkkaamaan ja kiusaamaan. Ja monet tämmöiset ihmiset, jotka on maailmasta, niin heissä on eri henki. Ja sitten se eri henki, niin se vaistoo ja näkee sen, että tai tuntee sen, niin kuin sen Jumalan hengen ja sen hyvän hengen, mikä siinä toisessa ihmisessä on. Ja sitten se on tosi hieno asia, että tai monet ihmiset ajattelee, niin kuin mä huomasin tuolla Facebookissa ja muualla netissä, että mä tulin nyt sitten uskoon tämän kasteen jälkeen. Mä itse asiassa tulin uskoon 14-vuotiaana. Eli tosi nuorena, mutta ja sitten 16-17-vuotiaana niin jaoin traktaatteja ja tämmöisiä kristillisiä niin yhdessä mun serkun kanssa Helsingin rautatieasemalla. Ja kierrettiin aika monta erilaista seurakuntaa läpi ja asuin ympäriinsä tuossa maailmalla. Sitten siinä oli semmoinen 10 vuoden jakso, että mä aloin niin kuin Jeesuksesta ja Jumalasta erkaantua, kun mä niin kuin aloin enemmän palvosta maallista ja maailma vei sitten mukanaan. Mutta mä laitoin sitten tämän linkin tuonne Facebook-sivuille. Siellä on sitten näitä ihmisiä aika paljon, jotka esiintyy mun nimellä ja pilkkaa mua ja laittaa hirveitä kuvia ja näin. Eli mä oon nimellä Johanna Mia, yhdellä jillä Mia, Johanna Mia Tukiainen on siellä. Ja mä laitoin sinne nyt vähän aikaa sitten linkin tuosta Marja Talk Showsta Nelosella, joka oli ehkä siitä 7-6 vuotta aikaa, niin mä olin mun siskon Julia Tukiaisen kanssa siellä todistamassa. Ja me sanotaan siinä ihan selkeästi siinä ohjelmassa televisiossa, että me uskotaan Jeesukseen Kristukseen henkilökohtaisena vapahtajana, niin usko myös mun sisko. Ja aamen. Oikeastaan mä kiitän siitä Jumalaa Jeesusta. Että Seppo Niissisen kanssa puhuttiin puhelimessa ja mulla kyynelät valuu oikeasti poskea pitkin, kun mä kuulin, että Julia oli vähän aikaa ennen menehtymistään puhunut Sepon kanssa puhelimessa, ja hän oli sanonut Sepolle, että Julia oli sanonut, että hän on antanut elämänsä Jeesukselle ja hän uskoo Jeesukseen Kristukseen henkilökohtaisena vapahtajana. On olemassa paljon erilaisia jumalia, paljon erilaisia uskontoja, mutta ainoastaan niin kuin Raamattu sanoi, Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja pelastus tulee ainoastaan hänen verensä kautta. Hän kuoli ristillä meidän syntiemme tähden. Ja me ollaan kaikki syntiä, se joka ikinen ihminen täällä. Ja sen takia niin kuin tässä äsken Seppo sanoikin, tai Raamatusta luki, että me emme kukaan meistä ole meidän omien tekojemme kautta pelastettuja, vaan me ollaan Jeesuksen armon kautta pelastettuja, ettei kukaan kerskaisi. Jos ajatellaan, niin kuin mitä Jeesus eli, niin Jeesushan monta kertaa niin kuin nuhteli näitä fariseuksia, jotka oli ulkokultaisia, ja he olivat niin kuin tämmöisiä, mitä nyt tälläkin hetkellä maailmassa näkyy paljon, että ihminen kuvittelee, kun hän elää mukaan siivosti ja hienosti tai tekee jotain näin niin sanotusti hyviä tekoja, käy kirkossa
kerran viikossa ja niin kuin elää jonkun kaavan mukaan, niin silloin hän pääsee taivaaseen. Mm-hmm. Ja sehän on paholaisen vale. Ja paholainen on miljoonien valeiden mestari. Ja tota, niin kuin ei-uskovaisia paholainen niin kuin sitten tota, lähestyy eri tavalla uskovaisiakin. Nyt, niin kuin sanotaan, että lopuaikoina niin tota, paholainen tulee eksyttää, jos mahdollista, myös valitutkin, mikä on tosi pelottavaa. Ja sen takia niin kuin mun mielestä Seppo sanoi tässä hirveän hyvin, että nyt on sellaiset ajat meneillään, että nyt on hyvin, nyt on todellakin tärkeää, että me otettaisiin kaikki Jeesus Kristus vastaan meidän henkilökohtaisena vapahtajana, ja kun me se tunnustetaan suulla ja siihen uskotaan sydämellä, niin silloin me olemme pelastettuja taivaaseen, näin Raamattu sanoo. Niin näistä lopun ajoista, niin sen verran, että se mua ihmetyttää myös aika paljon, että mä olin tuolla tuskafestareilla niin kuin Helsingissä, missä oli puolet ihmisistä oli sellaisia, jotka käy siellä sen takia, että nykypäivänä varsinkin niin paholainen ja kaikki paholaisen liittyvät asiat on niin sanotusti muotia ja ne on makeata ja se on jotenkin jännää ja coolia ja sitten niin kuin Jeesus ja Jeesuksesta puhuminen ja uskoasiat on tyylisiä ja vanhanaikaisia ja tällä tavalla. Ja sitten 7 päivän lehti kirjoitti hirveän pahasti. Tietysti taas kerran, että mikä yllätys, niin kirjoitti siitä, että se kaste jätettiin kokonaan kertomatta. Eli lehdistö ei kirjoittanut mitään tästä kasteesta, eikä tästä, että mä olisin halunnut antaa medialle mun henkilökohtaisen uskontunnustuksen, niin en itseni takia, vaan sen takia, että muut ihmiset sais kuulla tästä, mutta he ei halunnut sitä ottaa, mutta sitten he kirjoitti lyhyen jutun, että mä olin jakamassa traktaatteja tuskafestareilla ja ihmiset oli kuulemma nauranut mulle ja käveli ohi, että he oli humaltuneita ja he heitti niitä lappuja pois. Itse asiassa niin siellä oli yllättävän vähän ihmisiä, jotka ne traktaatit heitti pois, vaan niin kun tosi monet ihmiset otti ne ja ne otti ne oikeasti ja laittoi käsilaukkuunsa tai taskuunsa ja piti ne. Ja siellä puolet suunnilleen ihmisistä sanoi ihan suoraan, että he on palvoa paholaista ja saatanaa. Ja se tuli niin kuin hyvin selväksi. Et sitten mä niin kuin halusin sitä kanssa sanoa ihmisille, että kun monet sanoo, että hei, se on vaan rock'n'roll, ei se ole mitään muuta, se on vaan heavy metalli. Kyllä se on paljon muutakin. Se on, siellä on niin kuin ristit väärinpäin ja kaikki mahdolliset merkit, ja niin kuin, että ihminen on täysin sokea, jos se sen kieltää. Mutta nyt mä puhun ainoastaan tällaisista asioista, jotka on suoraa paholaisen palvontaa. Sitten on, niin kuin, mikä on tosi paha vale saatanalta, mikä itse asiassa ehkä parhaimpia valeita, mitä paholainen on sanonut, on se, että häntä ei ole olemassa ollenkaan. Että niin kuin kaikki nämä tällaiset, että me eletään täällä vaan tämän kerran ja sitten on sellaisia, niitä eksytyksiä on niin paljon, että sitten uskovia taas eksytetään eri tavalla. Uskovia eksytetään nykyisin ne on ollut vallalla nämä samat vanhat harhautukset, mitä oli tuossa 80-luvulla, johon mä itse asiassa itsekin kuuluin mun perheen kanssa. Sen takia mä pystyn tästä aiheesta puhumaan. Niin Raamatussa sanotaan, että raha on kaiken pahan alku ja juuri. Ja se on niin kuin tosi vakavasti otettava lause, koska siihen se on niin kuin se eksytyksen semmoinen juuri, jos ajatellaan niin kuin tätä tämmöinen ilmiö, mikä on todella pelottava. Ja mitä itse asiassa vuonna 2015, niin sitä ei tuotu vielä esille, mutta nyt se on tuotu, se on tämmöinen kuin illuminaatti. Ja se on tämä antikristuksen, eli tämä paholaisen juoni, joka tulee sitten levii jossain vaiheessa ympäri maailmaa. Ja uskovat täällä, jotka on uskoon tullut, niin varmasti nämä kaikki asiat tietää. Mutta sitten on paljon ihmisiä, jotka näitä ei tiedä. Että esimerkiksi Israel on tavallaan semmoinen maailmankello. Ja Israel itsenäistyi vuonna 1948. Ja siitä Raamatussa lukee ihan selkeästi, että siellä on vertaus viikunapuusta. Että kun viikunapuu alkaa kukkimaan, niin silloin kesä on lähellä. Ja se oli se viikunapuu, jonka Jeesus kirosi, kun Jeesuksella oli nälkä ja viikunapuusta ei tullut yhtään niin kuin hedelmää. Nämä Raamattu, niin sitä pitäisi lukea sillä tavalla, että kun mä tunnen sellaisia ihmisiä, joita ehkä täälläkin voi olla tänään paikan päällä, jotka lukee Raamattua väärin. Ne lukee sitä sillä tavalla, että jotenkin niin kuin
keskittyy johonkin tiettyyn yhteen lauseeseen ja takertuu siihen, eikä niin kuin lue sitä kokonaisuutena. Mm. Ja niin kuin, että ihmisen pitäisi rukoilla Jumalalta niin kuin sitä pyhän hengen voimaa, että pyhä henki avaa tämän kirjan ja pyhä henki näyttää niitä tekstejä, mitä siellä tarkoitetaan. Täällä on hirveän paljon vertauskuvia. Mutta tota, siellä sanotaan siitä lopun ajoista, että se sukupolvi ei tule kuolemaan. Mm. Sitä Israelin itsenäistymisestä lähtien, niin se sukupolvi ei tule kuolemaan, että tulee näkemään lopun ajat. Ja, tota, ja tämä täytyy todellakin ottaa vakavasti. Mm. Että et tota, ehkä niin kun ihminen on sellainen, että tarvitsee niin kuin kunnolla välillä niin kuin oikein kunnon ravistelua, että niin kuin herää. Mm. Että täällä on niin monet, jotka vaan nukkuu ja tota, ajattelee, että no ei, mitäs tässä, ei tässä maahan mitään. Että jos se sota nyt tulee, niin kolmas maailmansota tulee. Ja sitten se oli siinä tämä elämä. Että kyllähän me tietysti kaikki täällä kuollaan. Mutta kun se on se kaikkein tärkein asia, että mihin me mennään kuoleman jälkeen. Mm. Koska se on se ikuinen elämä, se on se ikuisuus, missä me tullaan. Niin kuin olemaan. Ja, tota, ja mikä esimerkiksi, minkä mä koen, mikä on tosi vahva eksytys tällä hetkellä uskoville, niin on tämä tota, menestysteologia ja tällaiset harhautukset ja tällaiset opit, missä haetaan tällaista jotain suuria tunteita ja tällaista sielullisuutta ja tämä Toronton nauruherätys ja kaikki tällaiset näin, niin tota, ne vetoo uskoviin. Siellä ollaan kauniisti puettuja ja ollaan kauhean niin kuin, no ne on hirveän karismaattisia ne kokoukset ja muuta, mutta tota, mut siellä on suuri eksytys meneillään. Ja tota, eihän se, mä sanoin vähän aika sitten muutamille semmoisille uskoville ihmisille, että tota, eihän se paholainen tule eksyttää ihmistä välttämättä sarvet päässä ja piruna hiilihanko kädessä. Ei se sillä tavalla tule, vaan paholainen tulee salakavalasti ja niin kuin susilammasten vaatteissa, niin sillä tavalla se tulee niin kuin se lieroilee ja kieroilee ihmisen elämään ja se lähestyy ihmistä niin tota, monessa eri muodossa, että tota, täällä itse asiassa Raamatussa ihan hirveän paljon tästä varoituksia, niin tota, täällä on esimerkiksi tällainen, että ensimmäinen Pietarin kirje, kohta 6, kehotus nöyryyteen ja valppauteen. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, niin hän ajan tullen korottaa teitä. Heittäkää kaikki murheen hänen kannettavakseen, sillä hän pitää teistä huolen. Pitäkää mielenne valppaana ja valvokaa, varsinkin nyt lopun aikoina. Teidän vastustajanne saatana kulkee ympäriinsä kuin ärjyvä leijona ja etsii, kenet voisi niellä. Vastustakaa häntä uskossa lujina. Tiedättehän, että veljenne kaikkialla maailmassa joutuvat kokemaan samat kärsimykset. Kaiken armon Jumala on Kristuksessa Jeesuksessa kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa. Vähän aikaa kärsittyänne hän itse varustaa, voimistaa, vahvistaa ja lujittaa teidät. Hänen on valta iankaikkisesti. Amen. Ja tota, sitten tästä, mä en tiedä, mulle tuli nyt tällaiset kohdat, niin kun mäkin tästä näin sanoin tässä aikaisemmin, että mä oon yksi tämmöinen henkilö Suomessa, joka on ollut pilkattu ja herjattu ja ylen katsottu. Ja, tota, ja netissä on ihmiset osaa olla ihan uskomattoman julmia. Ja tota, täällä sanotaan lopun ajan ihmisistä, että sinun on tiedettävä, että viimeisinä päivinä koittavat vaikeat ajat. Silloin ihmiset rakastavat vain itseään ja rahaa. He ovat rehenteleviä ja pöyhkeitä. He herjaavat ja ovat vanhemmilleen tottelemattomia. He ovat kiittämättömiä, jumalattomia, rakkaudettomia, leppymättömiä, panettelevia, väkivaltaisia raakoja, kaiken hyvän vihollisia, petollisia, häikäilemättömiä ja järjettömiä. He rakastavat enemmän nautintoja kuin Jumalaa. He ovat ulkonaisesti hurskaita, mutta kieltävät uskon voiman. Eli tässä on tämä yksi kohta, että he ovat ulkonaisesti hurskaita, mutta kieltävät uskon voiman. Niin tässä on, tämä muun muassa kertoo siitä, että se ei auta, vaikka ihminen itse leikkii olevansa kauhean hurskas ja pyhä, ja hän kuvittelee nyt, että kun eletään siveellistä tai hyvää elämää, ja minä nyt olen niin hyvä ja kiltti, en ole mitään koskaan pahaa tehnyt, niin taivaspaikka niin kuin kuuluu sitten mulle, niin se ei mene niin. Jeesuksen Kristuksen kuolema ristillä muuten olisi ollut täysin turha. Eli tässä lukee sillä tavalla, että karta sellaisia.
Nämä näet tunkeutuvat koteihin ja kietoat valtaansa syntien rasittamia, monenlaisten oikkujensa riepottelemia naisparkkoja, jotka ovat aina alttiita uusille opetuksille, mutta eivät voi koskaan päästä selville totuudesta. Mutta kauan he eivät menesty, sillä heidän järjettömyytensä paljastuu pian kaikille, kuten noille kahdellekin kävi. Tässä on Jannes ja Jambres nimiset henkilöt, jotka vastustivat Moosesta. Ja eli Jumala ottaa käyttöönsä heikkoja, mutta ainakin niin kuin muiden ihmisten edessä sellaisia halveksittuja ihmisiä. Jumalahan on rakkaus. Ja sen takia Jumala lähetti Jeesuksen ristillä kuolemaan meidän syntiä meidän puolesta, jotta meillä olisi ihan kaikkinen elämä. Mutta se ei ole automaattista, vaan se pitää ottaa vastaan. Se on ilmanen se pelastus. Se on täysin ilmanen, se ei maksa mitään. Lakotiemulle batsoturajungore. Saat olla evankelistana Jumalan tähti. Tähti sanomaa vielä. Arvoisin dapore mengiatore. Nyt juo. Saat viedä monelle sitä ja kymmeniä saa apulavalla. Halleluja. Ojele morjesua gemorasian tordakia. Nyt aukee siteet. Epfata kaki juua. Halleluja. Jotain Jeesuksen katkee. Jotain katkee 10 vuoden takaa. Jeesuksen nimessä väkevä Jumala. Nyt se on henkivallat, jotka on yrittänyt raastaa sua irti. Nyt katkee sideet. Son kuterman dose kantio glory. Ja nyt menee jalkoihin uudet alttiuden kengät, jotka ei hierrä. Iloitse. Sinä olet kuin pieni taimi minun kädessäni. Savea olet. Ja katso, siipirikko saa nyt lentää. Toinen siipi on jo vähän kosketuksessa. Sillä katso, minun rakkauteni ympäröitsee sinut tulevina päivinä.